Mä itse olen sitä mieltä, että oppilaan äänityyppiä ei pitäisi määritellä liian varhaisessa vaiheessa. Äänityypin määrittely nimittäin tavallaan karsinoi sen äänen ja oppilas ja opettaja saattavat lähteä viemään oppilaan ääntä tiettyyn suuntaan. Mun mielestä olisi parempi jättää se määrittely pois, jolloin ääni voisi kehittyä vapaasti ihan mihin suuntaan vaan, ylös tai alas tai dramaattiseen tai liikkuvaan, mihin vaan, mikä on oppilaalle luontaista. Ääni kehittyy niin huikeasti näiden ensimmäisten vuosien aikana, että se ääni, joka opiskelijalla on, kun hän aloittaa laulamisen ja sitten vähän myöhemmin, ne voi olla aivan erilaiset äänet ja sitä ei pysty niin kuin ennustamaan, että mihin se oppilaan ääni etenee. Jotakin voi olla kuultavissa, jotakin voi olla nähtävissä, mutta se on kuitenkin aina sellaista ennustamista. Joten mun mielestä se kannattaa pitää tavallaan auki, se äänityyppikysymys. Ihmisillä on vaan kova tarve määritellä itseänsä ja toisiansa. Ylipäätään kannattaa valita aluksi helppoa ohjelmistoa, missä on kohtuullisen pieni ambitus. Ja kannattaa valita sellaiset sävellajit, jotka tuntuu mukavilta laulaa. Joillakin ihmisillä on mielikuva äänityypistään jo ennen kuin he ovat ottaneet yhtä laulutuntia. Se saattaa osua oikeaankin, ei siinä mitään. Mutta kannattaa miettiä, että mihin se mielikuva perustuu ja onko siitä mielikuvasta mitään hyötyä. Mä olen huomannut vuosien varrella, että laulun opiskelijoilla on taipumus muodostaa sellaista fakki-identiteettiä. Eli he niin kun alkavat jämähtää tietynlaiseen roolimalliin ja tietynlaiseen äänelliseen malliin. Mikä on tietysti ihan luonnollistakin, että matkitaan omia ihanteita tai vaikka oma laulun opettaja. Siinä on se vaara, että esimerkiksi jos nainen tai tyttö kokee, että hän on sopraano, niin hänen on niin kuin väkisin tuotettava niitä korkeita ääniä. Hän saattaa ruveta kimittämään tai huhuilemaan, jos se ääni ei ole luonnostaan korkea. Tai jos se on vielä niin kuin vaiheessa se ääni. Samoin mezzo tai alto saattaa ruveta tummentamaan ääntä, eli alttoilemaan. Mä tein Sibelius Akatemian lopputyönä, kirjallisena työnä, sellaisen kyselytutkimuksen, jossa mä selvitin, kuinka laulun opiskelijat löytää äänityyppinsä. Mä kysyin muun muassa, että kuka heidän äänityyppinsä on määritellyt, milloin se tapahtui, onko se äänityyppi muuttunut vuosien varrella, millaista ohjelmista he lauloivat aluksi verrattuna siihen, mitä he laulavat nyt ja niin edelleen. Mä myös esittelin kaikki äänityypit ja mä kerroin äänityyppien historiasta. Täytyy sanoa, että sitä aihetta oli tosi mielenkiintoista tutkia ja sitä olisi mielenkiintoista tutkia vaikka enemmänkin. Loppuyhteenvedoksi mä voisin sanoa, että kuuntele muiden mielipiteitä sun äänityypistä, mutta päätöksen teet sinä itse. Ja tee se sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä. Älä sen mukaan, miltä sun ääni kuulostaa ehkä 10 vuoden päästä. Ja muista myös se, ettei äänityypin määrittelyllä todennäköisesti ole mikään kiire. Sen ehtii tehdä myöhemminkin. Ja siihen asti voi vaan nautiskella laulamisesta ja opiskella tekniikkaa ja kieliä ja ilmaisua ja kaikkea sellaista. Palataan. Moi moi!